Nyt on semmonen olo, että osaan mä sittenkin ajaa. Tämä on että kausiala. Itsikö sä ajaa vaan kaikki kunnolla valmiiksi, niin on mahtavaa. Tässä on tämmöstä viime hetken aika isoakin remonttia tosiaan tehty. Nyt tuli vaihteiston toimintahäiriö, moottorin toimintahäiriö. Onpa yllättävää, kun ei ole kardaani paikalla. Kyllähän se sillä lailla kävi, että Scanian tuunaus on nyt todellakin karannut käsistä. Tämä pihapiiri ei olekaan tämmöstä nähdä. Elikkä tän tadadään, tadää. Se olisi testipäivä 2. Ja me ollaan paikassa Pesämäen moottoriurheilukeskus. Saavuttiin tänne aamulla. Ville tuli tarkistaa, että meillä on autossa kaikki kunnossa. Tai no oikeastaan vielä tehdään vähän niinku säätöjuttuja. Juha on ajanut tänne ja nyt se tekee ruokaa. Täällä on meidän ystävä Lauri Heinonen et Cowboys, eli se mekaanikot, tai ketä se nyt on, en ole vielä kerran käydä kahtoo. Mutta päivä näyttää erittäin aurinkoiselta, joten nyt on aika lähteä pihalle ja käydäänpä kahtoo, että saanko mä purettua auto alas. Pesämäen testipäivä on meillä seuraavana ja tämähän on siitä mukava, että päästään ajamaan Heinosen Laurin kanssa, että Lauri on kuitenkin huippukuski, niin sen kanssa on tosi mukava ajella ja meillähän on vain yksi testi aikaisemmin pohjilla ja ensimmäinen testi Oulussa tuntui vähän siltä, että ei oikein niin lähtenyt. Se oli vähän niin kuin joku muu olisi ajanut, että se ei niin tuntunut yhtään hyvältä se ajaminen, mutta nyt tosiaan Pesämäelle saavuttu ja tarkoitus on tehdä testiä jonkun verran tähän meidän moottoriohjaukseen ja samalla, että saadaan ohjaus ja kaikki pelaa. Ensimmäiset treenivejot ajettu, tuntuu tosi hyvältä nyt ajaminen, mutta jostain syystä tuntuu, että auto haluaa mennä tosi isoon kulumaan. Eli Oulussahan me tehtiin semmonen muutos, että me lisättiin jonkun verran kasteria tähän autoon. Ja silloin kun kasteria lisätään, niin se antaa lisää self-steeringia, eli se kääntyy automaattisesti, niin kun auto menee sivuluisuun, niin se ohjaa se sitten perässä tuo ratti sillä paremmin. Ja tästä syystä se myös tekee semmoisen efektin, että se menee vähän isompaan kulumaan ja muutamat vejot kun ajettiin ja sai Laurin kanssa chaseit ajettua, niin mä menin jopa chaseissäkin todella isossa kulumassa. Niin päätyttiin sitten mennä takaisin samahan säätöön, mitä ajettiin viime vuonna, eli tiputettiin pikkusen kasteria ja tämän jälkeen se ajaminen rupesikin tuntuu tosi hyvältä. Ekat vejot ajettu. Tämähän on tosiaan tyylikkään näköinen tää auto, kun eilen pojat aloitti teippaa, niin tätä puolta on teipattu tämän verran, konepeltiä tämän verran, tätä kylkiä tämän verran. Vähän on rujot näköinen. Pikkusenhan se niin näkyy tuossa ulkoapäin, kun on kuvattu, niin vähän on hakemista vielä tuo chase, mutta koko ajan se päivän mittaan aina tietenkin paranee ja nythän ei ole kyse täällä saada sitä kovinta finaalivetua, vaan nimenomaan saada sitä tuntuvuutta siihen rattiin ja sitten vähän niitä kilsoja tuossa penkissä, eli se on kuitenkin pitkä talvi takana ja vaikka jonkun verran simulaattoria ja näin, niin kyllä se tuo oikealla autolla ajaminen ne on aina pikkusen erilaista, joten tosi hyvää päivää ja hyvää reeniä on tullut tähän asti. Hyvin näyttäisi laitteet toimiva. Siis nyt on semmonen olo, että osaan mä sittenkin ajaa. Aina se on vähän talven jälkeisellä, että osaanko mä ajaa, mutta kyllä se tuntuu, että osaan mä ajaa. Lauri, no eipä siitä nyt tarvitse kertoa, se ajaa tietenkin timanttiliidiä siihen koko ajan. Mutta on mukavaa ajaa ja siinä oli muutamia semmosia juttuja, eli alakoissa kun lähdettiin just ajaa, niin mä en aivan ei uskaltanut tietenkään mennä siihen, eikä nyt halua sillä, että halusi sillä vähän niinku rauhallisemmin ajaa. Ja sitten nyt meidän laitettiin pikkusen enemmän pitua siihen. Sitten käännettiin kasteri takaisin ja vaikutti kyllä tosi kivalta, että oli mukavaa ajaa ja kyllä mä ootan, että kausi alkaa. Vitsikö sä ajaa vaan kaikki kunnolla valmiiksi, niin on mahtavaa. Seuraavana päätettiinkin sitten, että ajetaan viimeiset vejot tälle päivälle ja siinähän se alkoi luonnistua tuo ajaminen tosi hyvin ja vielä on makia, että siinä on Ville on koko päivää säätänyt meille kaasun käyttäytymistä ja tämä meidän uusi Torque Control-homma niin on kyllä tosi hyvä, että pystytään nostamaan tosi hyvin kaasua ja saadaan just sen verran sitten sitä
tehoa, mitä me halutaan siitä moottorista, ja tästä syystä meillä ei käy semmoista, eli just jos ajetaan isolla kierroksella, niin se ei ryntäytä sitten sinne ylös, että sehän kuulostaakin pikkusen ulkoa päin tuo auto nyt tällä hetkellä semmoiselta vähän jopa sähköauton tyylinen, että se on vähän jännän kuulunen, että sieltä tulee tosiaan sitä tehua vaan just sen verran, kun me halutaan, ja se mikä tässä on hyviä puolia on se, että se ei nyykähän meillä tuo moottori missään vaiheessa, ja sitten me saadaan jopa lisää nopeutta tarvittavissa tilanteissa, kun me vähän nostetaan kaasua ja otetaan lähemmäs niin sitä pidon rajamaata tuo renkaan pyörintä, niin me saadaan sitten vauhtia sillä, mutta tosi hyvin tuntuu pelaava ja on kyllä iloinen, että saatiin se. Ja vihdoin ja viimein meidän ohjausongelmat on selätetty. Eli nyt tämä sähköhydraulinen pumppu, mikä laitettiin tähän, niin ne näyttäisi olevan sitten takanapäin nuo ongelmat. Vielä ei olla keretty saamaan motekkiin kytkettyä sitä, että meillä on erillinen ohjausmokkula sille, mutta siinä pystyy tosiaan säätämään sitä nopeutta ja meillä se saa olla maksiminopeudella koko ajan, että ei tarvitse laittaa pienemmälle nopeudelle sitä. Testipäivä erittäin onnistunut. Kokeilin tuossa aikaisemmin, niin tiputin vielä reilusti rengaspaine 0,2 baaria, otin vielä painetta pois, niin ei irronnut entrysäästä, rupesi olemaan viimeisessä mutkassakin niin paljon kyytiä, ettei välitys riittänyt, mutta nostin takas rengaspainetta, niin sitten tuli hyvä. Että oli kyllä kivaa ja oikein mukava ja Laurille suuret kiitokset, kun pääsi kanssa ajaa ja saatiin ajettua. Ihan mun mielestä hyviä vetoja kyllä meillä molemmilla. Ja auto tuntuu hyvältä. Auto tuntuu hyvältä. Nyt viimeiset jutut, niin ollaan valmiita sitten kohti Italiaa. Tämä pihapiiri ei olekaan tämmöstä nähdään. Elikkä se on meidän motorhome-kärry, niin saapuu ensimmäistä kertaa meille tänne tontille. Elikkä siinä on semmonen juttu, että nyt otetaan säätöpäivän jälkeen, tai siis testipäivän jälkeen, niin kärry meille tänne tontille ja ruvetaan käymään kaikki tarvikkeet läpi, mitä tarvitaan. On se tyylikkään näköinen. Vähän oli haastava tuo mutka, mutta kääntöpakka toimi hienosti. Muutaman kerran on tullut mulla kilpa-autoon tilattua vääriä osia. Eli F22 on oikeasti, kun siinä on Weisswap-setti, niin siinä on E91 laakerit. Ja Autodogista, muistakaa meidän koodi Motorsportti, saatte 5 pinnaa lisää alennusta, eli sen normaalialennuksia, mitä siellä aina näkyy tosi paljon, niin niiden päälle saa 5 pinnaa meidän koodilla Motorsportti. Tai sitten käyttää videolisäätiössä linkkiä. Niin tilasin meille uusia napoja nyt, eli nyt on oikea napa, että en tilannut sitä väärää napaa, niin silloin se passaa, ja laakeri on nimenomaan se, missä se on se suuri ongelma, mutta nämä on meillä takapäähän, kuuluu tämmöiset, ja E90 on tosiaan oikea napa tähän F22. Että jos joskus ottaa Weisswappia käyttämässä F22, niin muistakaa tilata E90 navat, niin sitten tulee oikeat, eikä väärät, niin kuin mulle kävi ensimmäisellä kerralla. Mutta ei se mitään, jos Autodogista tilaatte väärän, niin sinnehän voi aina lähettää ne osat takaisin ja saattaa rahat sitten takaisin. No niin. Nuin vaan laitettiin telineisiin telttaputket. Rehellisesti sanottuna en kuvannut sen takia aikaisemmin, kun mulla ei ollut hajuakaan, että miten mä olin ne suunnitellut sinne. Niin sitten nyt on 17 kertaa lamottu siihen, niin niistä tuli tosi asialliset, mutta pitää melkein kahtua seuraavalla kerralla YouTube-videolla itsekin kasausohjeet, että miten nämä on suunniteltu ja laitetaan tänne. On vaan nyt joka puolelta, että teille on laitettu. Niin pitää ottaa. Mutta eikö asiallista? On. Kyllä. Oikein onnistunut ratkaisu teille. Kaiman kanssa olette suorittanut sen. Niin on. Ai kauhia paikka, kun ei mennä jaksa. Tosiaan tuossa on ollut lyhyemmät putket. Sitten on nää niskat, missä on tuo seinäosuus niin alhaalla. Ja sitten on toiset tuolla. Sitten tuonne menee sisälle 2 ylimpään. Niin nuo kaikki makkarauraalliset. Ja sitten on nuo päätyseinien putket tuolla viimeiset. Kiire painaa päälle, mutta aina löytyy aikaa pikkutuunaukselle. Siinä näkyy meidän Scania. Se on korkea, se on ihan kiva. Tosiaan Corellalta hommattiin vanteet meille. Se on todella tyylikkään näköinen, tai sillä saatiin jo vähän se ilmettä, kun sinne tuli kiiltävät vanteet. Tommyn kautta niin sain, niillä oli vanteet, niin hommasin, niin on kyllä hyvä, että sillä on saatu niin ensimmäinen
homma eteenpäin, mutta nyt ollaan saavuttu eri paikkaan. Eli nyt alkaa se oikea tuunaus tähän meidän veturiin. Ja ollaan saavuttu tietenkin RST-stiilille. Ja RST-stiilihän tosiaan tekee putkia pääasiallisesti ja totta kai varustelee ja myy kaikkia muutakin niin vetureihin ja kuorma-autoihin sitten. Ja varmasti on tunnetuin suomalainen, joka näitä tekee ja toimii muissakin maissa, mutta täällä ollaan Nivalsa pääkonttoripaikalla ja nyt ollaan ruvettu miettimään, mitä tähän tuunauksia tehdään. Mä oon tykännyt, että olisi erilainen aurinkolippa. Tässä on ensinnäkin semmoinen juttu, että tuota on pultattu tuonne kiinni. Siinä on tommosia ylimääräisiä pultteja, se on mennyt joskus rikkiin jo lähtökohtaisesti, niin se on huono. Sitten totta kai me halutaan saada valoja ylös. Tässä on päivänselvä asia, että me käytetään laseria. Mulla vielä ei ole täällä, en pääse näyttää, mutta mä nyt sen verran keskusteluja kuulin siitä, niin RST:llä on semmoinen oma malli Sentineli Elite, mikä on tarkoitus sitten laittaa tuonne. Sitten me halutaan kyltti, että meidät erottaa, että kuka sillä tien päällä oikeasti sitten ajaa, niin sehän meillä tulee tuonne. Ja eikä siinä nyt, mä käyn tuolla sisällä ja keskustelemassa, että mitä me suunnitellaan ja koitetaan saada kaikki paikalle ja valmiiksi ennen reissuun lähtöä. Täällä on taas teippihommat vähän edennyt ja meillä on ollut kovaa pakkausta koko päivä. Ei vielä näytä, kun on keskeräisenä, esitellä vasta sitten kokonaan, mutta miten Perttu oli Särpäistä täällä tekee hommia, mitä sä teet? Puraan tämän kellarauvan nyt ainakin tästä ensimmäisenä pois, että sen saa pitsata loppuun ja maalata. Kyllä. Ja sitten oli tuo lauhutin, meillä kerran tipahti tunkilta tää, niin tää on ollut vähän solmussa, niin vaihdetaan se vielä uuteen ja jätetään tää meille varalle, kun se kuitenkin sillä aika lailla pitää ainakin tossa, niin se laitetaan sitten nyt sinne paikalle se uusi, niin se tulee, mutta ennen sitä joudutaan tosiaan käyttämään pois tuo ja me Perttulin kanssa hitsattiin tää, siirrettiin vähän eri kohtaan tätä, niin me saatiin tuonne pikkusen enemmän sitten tilaa, niin siitä tuli hyvä. Niin semmonen systeemi siinä on. Kyllähän se sillä lailla kävi, että Scanian tuunaus on nyt todellakin karannut käsistä. Scanialta uusi peitelätkä. Mitäpä veikkaa, että onko sävy oikea sävy? Miten tää pitää asentaa? Näin. Onpa melko raskas laittaa tämmönen palari. Kato, meni paikalle. Kyllä se sieltä vähän hyppää silmille, mutta ei läheskään niin pahasti. Mitä muuta me ollaan tehty? Valojen ympärysmuovit on maalattu punaiseksi. Eli ne olisi nyt punaiseen sävyiset ja nyt siellä ihmettelee, että no miksi te nyt teitte punaiset, kun se ei sovi ollenkaan teidän auton sävyyn tai teidän tiimin sävyyn. Me ei keretä ruveta maalaa yliasti tätä. Ja jos emme maalata yliasti tätä, niin me ei saa tästä semmoista, kun me halutaan. Niin me tehtiin nyt päätös, että me tuunataan tämä punaisena semmoiseksi siistin näköiseksi ja se erottuu paljon, mutta vaikka se erottuu meidän kärrystä, niin se ei haittaa, kun se on asiallisen näköinen. Nyt meillä on tää aurinkolippa on tosiaan, eli RST:ltä tuli niitä tuunausosia meille, mitä käytiin silloin valihteen, niin niitä on ollut nyt maalauksilla. Kiitokset Pasille maalauksesta. Kaikki muut putket ynnä muukki on vielä tulollaan, niin nekin laitetaan paikalle, mutta se on tommosia pieniä juttuja, mitä tästäkin nyt on uupunut. Esimerkiksi nyt uupuu vielä tuo pala, mutta senkin mä hommasi Scanialta uuden, niin pitää sekin laittaa vielä paikalle. Niin, näkö jaksaa laittaa, niin kyllä se sitten muuttuu huomattavasti paremman näköiseksi. Nyt on tehty iso remontti ja näköjään auto on käytetty käynnissä nyt. Vielä ei mikään lennä mihinkään. Tässä on tämmöstä viime hetken aika isoakin remonttia tosiaan tehty tähän autoon ja tosiaan käytettiin vaihelaatikko pois. Tää Jonne teki nyt kyllä tosi ison työn ja käytti vaihelaatikon pois ja sivuakselin jarrusta on meillä tullut vikakoodia, niin se on nyt vaihdettu sinne uudet jarrulevyt sitten siihen sivuakseliin ja ei ole tosiaan mikään ihan pikkuhomma ottaa tästä vaihelaatikkoa pois ja katsoa. Ja samalla vaihdettiin kytkimen painelaakeri ja sitten muutamat semmoiset jutut mitä siellä on. Eli siinä on semmoinen kytkimen linkkusysteemi, niin se on kanssa samalla laitettu uusi. Ja sitten otettiin myös niin tuo hydraulikkamoottori pois tästä ja se tulupatti siihen laitettiin vaan lätkä päälle. Ne tuli vaihteessa toimintahäiriöt, moottorin toimintahäiriöt. Onpa yllättävää, kun ei ole kardaani paikalla.
Varmaan pitäisi kytkinkin toimia. Vapautuko ollenkaan? Joo. Ei tämä. En mä ainakaan luultavasti jaksa pyörittää moottoria. No en usko kyllä. Kartallista niin. Hyvä Jonne. Vai pitääkö se käydä testilenkki No ennen kyllä kuin melkein pitää ensin käydä testilenkki ennen kuin ruvetaan liikaa ennen kuin kehumaan? ruvetaan oikein taputtelemaan vaan. Niin se on. Tai ainakin siellä nyt ei kytki ei lentänyt mäkeen ja näin päin pois, että mahdollisuudet on kuitenkin niinkö, vielä vaikuttaa kaikki ok. Kyllä. Eli tosiaan vielä tästä rempasta sen verran, että tännehän nyt laitettiin, tosiaan käytettiin koko vaihelaatikko pois ja samalla kytkettiin, meillä ei ole ollut latauspistoketta vielä tuolle kärrylle, eli ajaessa, että tämä latautuu, niin meillä on täällä nyt sitten NATO-pistoke, eli tuo laitetaan vaan paikalle ja kytketään se myös kärryyn, niin saadaan sitä lajattua. Ja meillähän on nyt se litiumiakusto, eikö Lifepo mikä se nyt onkaan, niin sinne ei pysty suoraan lataamaan, niin meillä pitää olla välissä sitten tuommoinen DC to DC muunnin ja se on tossa. Eli tuommoinen Victor Energyn 50 ampeerinen DC muunnin, niin se on nyt laitettu kaas tuonne paikalle, niin saa sitä turvallisesti lajattua akustua, niin se ei riko meidän veturilaturia sitten, kun se muuten se ottaisi se akusto niin paljon virtaa vastaan, että siellä paukkuisi kaikki meidän nallit ja samalla se kävisi laturin päälle ihan liikaa. Parissa paikkaa, kun tekee hommia, niin täällä on Nuutinen hallisa ja katsotaan mitä se on saanut aikaiseksi täällä vai onko se saanut mitään. Päivää! Hyvä. Mitä sä teet? Jotakin, mä värkkään tän. Onko ollut ongelmia vai onko kaikki menee ok? Kylläpä tuolta alkaa pikkuhiljaa löytymään tavaraa näytöstä lisää. Nyt näkyy PDM-tuloksia. Elikkä esittelepä nyt, kun meillähän on nyt, meillä on tosiaan Motekin näyttö ja sitten meillä on tuossa kaikki systeemit, niin me halutaan nähdä mahdollisimman paljon dataa tietenkin tuotakin kautta, että me pystytään seuraamaan monta asiaa, jos tulee johonkin joku ongelma, niin me nähdään se niin. Esittelepä nyt, mitä sä oot tehnyt. No täällä on välilehtiä. Eli tää on meidän RASE-näyttö, eli silloin kun ajetaan normaalisti kilpaa, niin mä laitan tämän vaan näkyviin. Ja täällähän on Ei mitään ylimääräistä käytännössä. kyllä, eli öljyn lämpö, nopeus, mikä mulla on, antilaki, mikä asento on päällä, kuulan temppi, sitten on imuilman lämpö. Ja siellähän on sitten Ja- piilossa tuommoinen. Joo, sitten tuolla käytetään tuommoinen rotaario, eli vähän niin kuin tuommoinen, miten se nyt sanotaan, tuommoinen niin kuin Pemari iDrive-tyylinen tuo, eli käytetään yhtä ja sillä mennään, painellaan vaan nappia ja mennään aina seuraavaan, niin pystytään ohjaamaan. Ja sitten on seuraava näyttö. Joo. Täällä on näköjään tiedonsiirrossa, että ongelma tulee vähän pöljästi näköjään, kun ei ole auto käynnissä. Sitten on toinen. Tuossa on oikeastaan niinku moottorin antureita suuri osa. Ja jarru. Tai tuossa näytössä. Joo. Ja tässä on sitten korin anturit. Panpa jarru, että miten meillä nousee jarrupaineet. Eteen menee tuon verran paareja ja takaa tuon verran, eli siellä näkyy tuo, että miten se toimii. Sitten seuraava. Olisi tarkoitus tehdä se balanssisäätö sitten vielä erikseen, että se menee sen, että onko se eteen vai taakse se jarrupaine. Sitten on PDM, Park lightsi. näkyy ulostulot. Vielä pitää takaa PDM tehdä omaa välilehtiä. Siinä on sinisenä, kun se ei ole päällä ja vihreänä, kun on päällä ja sitten se menee punaiseksi sitten, kun siellä on joku vika päällä. On kätevä ja me nähdään, eli justiin jos vaikka joku polttoainepumppu meillä kyykkää, niin me nähdään heti, että okei, tää pumppu on meillä rikki, niin ei tarvitse laittaa koneetta kiinni, vaan sen näkee, että mikä häiriö on. Niin on ne hienoja laitteita. Kuka täällä on taas? Tämä on ollut ennenkin. Mä teen lommoja vaan. Sä teet lommoja, mutta sä teet niitä siihen lähelle, niin sitten suoristuu sinne isompi lommo ja sitten ne katoaa kaikki. Juuri näin. Täällä se Adjeksen taas nypitä. Eli Kolhuvex tuli sehän on mulle vitoon naputellut suoraan ja muita autoja. Ja pikkusen kävi kuule tuossa aikaisemmin jo tätäkin nyppimässä. Niin mehän halutaan lähteä totta kai suorapeltisellä Scanialla liikenteeseen ja eihän sitä muuten saa suoraksi, jos ei halua maalata sitä käyttämällä ammattilaisia, jotka osaa naputtaa vasarilla oikeaan paikkaan sillä lailla, että siihen tulee lommoton pinta. Täällä on tosiaan Kolhovexin kaiffarit tuli poistaa lommot. Tämähän on ehkä se hauskin tilanne on tässä, että siihen tulee lisää valot tuohon eteen. Mutta miten se pojat menikään?
On suora pelli valojen alla sitten. Niin, kyllä. Eli sitten on härmäläisittäin suora pelli. Ja sanoiko sä pelli? Joo. Koska se meneekö mulle aina niin naamaillaan siitä, että kun mulla on niin murretta aika paljon, niin kyllä se täällä eteläpohjalaisillakin taitaa olla, että niillä on vielä vähän riskempi. Sitten mä en edes kuule sitä vaan samalla lailla. Mitäs niin siinä on vähän se tullut aikojen saatossa, siihen on lentänyt vähän jotakin kiviä ja paskaa ja siinä on nyt lommoja. Kiviä ja pieniä lintuja varmaan. Ei ole ainakaan mitään katastrofaalista. Täällä nyt vähän tehtiin pohjia maalauksia, täytyy kösitä vielä vähän, mutta eikä sitä järkevää saa. Kyllä. Pojat nyppii lommoja, eli se monesti on semmonen tilanne, että siis yllättävän isonkin lommon ne saa oikastua ja sitä kautta niin ei tarvitse sitten maalata, että se on paljon fiksumpi käyttää sitten niin kolhuveksin poikia, niin ei tarvitse maalata. Ja meillähän tämä kalusto ei nyt tuu tälle kauelle maalattua, että se menee ihan tämän värisenä ja nimenomaan sitten niin kun se joskus maalataan, niin ei tarvitse sitten kitata noita yli, eli siellä on suora pelli sitten. Katsotaan minkälainen tulee ja mitä pitää tehdä, että meillä on vähän muitakin juttuja tässä, että meillä on seuraavana lähdetään sitten asentelemaan vähän noita valoja ja systeemejä kanssa lisää, niin nyt katsotaan, kun pojat nikkaroihtee tuosta muutamat pahimmat pois, niin meillä on sitten hyväkuntoinen kaania. Näin on. Sanoit katos härmäläisiä. Niin. Ei me mitenkään tarkkoja olla tai mitään, mutta tässä nyt näkee esimerkiksi on niinkö tällainen yksi, tuolla tulee valo, niin näkyy tuommoinen lommo heti erittäin selvästi tosta noin. Niin otetaan tuommoisen pois, niin sitten se on asiallisen näköinen, kun se on siinä parkissa. Toink, toink. Ouluja, kymiringit ja... Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Sulla on sellainen sormituntuma siinä. Tulee hyvä. Aika vähän ja kohdalla. Tämä on taas justiin semmonen homma tämä, että tää on niin helppoa, että sehän ei oo kato mitään muuta kuin nyppäsee, niin sehän on kato, se on jo melkein pois siitä, nyt se on vähän ulospäin, niin aivan pystyy melkein kuka vaan tekemään näitä, ettei oo mitään. Ehkä tää on vähän sama tilanne, kun jos joku on nähnyt, kun on niitä videoita, kun joku ottaa niin vaikka rajettankon pää irti tai näin, niin hän niin tipahtaa käteen, että ei oo mitään muuta kuin tekee vaan itse, mutta tässä on täysin sama tilanne, että itse kun rupeaa näpyttää, niin isompi lammo tullut. Tässä on varmaan nähdä imukuppi videoita. Joo, mutta kun nykäisee vaan, niin tulee. Äiteen yöpöydä. Ei sitä ei saa hakia. Miten miten eikö se ole kuumalla veellä, niin sillähän ne kaas niin ottaa niitä. Mä oon nähnyt semmoisia videoita. Vai onko ne muovipuskureihin, kun ne käyttää sitä? En mä tiedä, kyllä se kaikki internetissä näkyy ja kyllä multa kysellään. Ei ne kyllä yleensä aivan. Tätä jonkun verran joutuu harjoitella näitä saa suoraksi. Kyllä. Aika hyvin se lähti jo tuosta. Joo. En mä enää siinä näe oikeastaan mitään. Naputtele vähän sen, niin sitten saan lopukki. 2 tuntia myöhemmin. Ei oo enää lommoa. On vielä sama puolikin, eli en ei pahalla, edes. mutta jos vielä kuvaisit samasta kohdasta. Ai kuvasinko mä eri... Sitten kukaan eri kohdasta kuvattu. Niin. Se on nyt se on hyvä. Niin se vain suoristuu tuosta. No se jännä miten tuo pelti käyttäytyy, että vaikka siinä voi saatella äkkiä, että se tosiaan venyy, mutta ne pystyy sitä nykkäseen ja sitten hakkaa tuolla vasaralla, niin sen saa sitten suoraksi. Niin nätisti se lähtee pois. Öljysuodattimen vaihto. Tästä se lähtee tämä homma. Miten jännittikö yhtään vaata öljyroppua, kun oli pikkusen tsekkiläinen, oli vetänyt vähän lujaa? Se oli jonkun verran pantu tiukkaan, niin piti käskeä semmonen rohkeampi kaveri, joka ampuu sen pulttipyssyllä auki, niin lähtihän se viimein. Ite en tohtinut. Ja mä en voi mennä tonne kahvihuoneeseen siksi aikaa. Ei uskaltanut, mutta nyt tosiaan huoltohommat jatkuu. Jonnehan on pitänyt tästä huolta kukkaa kämmenellä tätä pitänyt tässä näin. Ja huolta, niin nyt on öljynvaihto vielä menossa, eli öljyt on vaihtamatta. Muutenhan täällä on kaikki, eli tosiaan tuo laatikko saatiin tehtyä kuntoon, tai Jonne sai tehtyä kuntoon. Ja se, mikä tuonne nyt on vaihdettu, on tämmönen sivuakselin jarru. Ja tässä on, tää näyttää vähän niin kuin mopon kytkimeltä, ja tämä jarruttaa vaihelaatikon sivuakselia, jotta siellä menee vaihteet sitten nopeasti ja hyvin päälle. Ja se ei ole toiminut, mutta se mikä tässä erikoisinta on, niin tämähän ei ole kulunut, tää ei ole liian kulunut, että tää ei ollut se loppuviimeinen syy siinä. Mutta siellä oli semmoinen mäntä, joka me epäillään, että se voisi olla semmoinen, että se on vähän juminut ja
ei olla ihan varma ja tosi iso työ. Samalla sinne vaihdettiin kyllä kytkimen painelaakeri, vaikkakin tähän autoon 100 000 kilsaa sitten tehty kytkinremontti, niin se laitettiin ja vaihdettiin sitten tämmöiset rullat. Siinä on tämmöiset haarukan rullat, niin nämäkin vaihdettiin sitten kuitenkin kanssa samalla siihen, niin tuli sinne pikku muutakin huoltoa sitten tehtyä ja tosiaan otettiin se hydrauliikkayksikkö pois sitten tai Jonne otti. Ja nyt on tosiaan viimeiset jutut, että öljynvaihto vielä ja sitten alkas olehen tämä Scania Truckshopin puolelta valmis sitten niinkö Eurooppa-turneelle. Kyllähän meillä vähän muuta juttuja vielä tietenkin tulee tähän ja käydään vähän RST-stiilillä pyörähtää, niin katsotaan minkälainen tästä loppuviimeen tulee ulkoapäin. Ai mitä voi tehdä? Ajakki. Aiko hytti on pystyssä, niin voi ajaakin. Pitää varmaan nostureita alas. Huolto on tehty, öljyroppu. Sitä ei ole lisätty vielä. Polttoainesuodattimet on vaihdettu. Se tekee tämmöisiä sammumisefektejä sen takia. Ilmastointi on huollettu. Muistakaa teki huoltaa. Niin, testiajo on ajettu. Auto toimi. Eikö ollut vissiero? Oli siinä ero. Kyllä se huomasi. Eli silloin aikaisemmin niin se vaihteeko vaihto, niin sitten napsahus kuului ja sitten samoin niin se oli vähän hiassa vaihto, niin nythän se oli nopea ja ei kuulunut kolinoita. Kyllä, joo. Ja se tuli vauhtia lisää siihen vaihteen vaihtoon. Ja mitä kaikkia sä nyt on? Mitä siihen nyt on tehty? Kaikki öljyt on vaihdettu. Suodattimet? Suodattimet on vaihdettu. Vaihelaatikko on vaihdettu ne klippeet ja painelaakeri haarukan rullat vaihdettiin sen samalla korjaussarja siihen ja mitäs muuta? Kaikki nesteet ja öljyt ja kaikki huollot on tehty ja tarkastettu, niin eikö sillä nyt uskalla lähteä tien päälle? Kyllä, ei mitään. Kova aju. Niin jo. Huomenna vähän asentelen sen vielä RST:lle juttuja, niin katsotaan minkälainen tulee, mutta Jonna teki kovan duunia siinä, niin nyt on mukava lähteä. Ja tosiaan, niin, ilmastointikin huolehtii. Ja kaikki nämä palvelut saa Truckshoppi. Eli Truckshoppi löytyy Kalajoelta sekä Pietarsaaresta. Ja joku teistä tietää Dennis Hägglumi, eli kilpa-autokuljettaja, driftingkuljettaja ja minun ystävä, niin hänen firma on siis kyseessä. Ja mun yhteistyökumppani. Mut nyt lähdetään testaamaan ja ajeleen kohti Ylivieska.